Moikka moi. Tänään ajattelin puhua tämmöisistä varhaisista pelikokoelmista vähän, mitä ilmestyi pleikkarille ja nimenomaan niin kuin PAL-alueella, koska Japaniassahan näitä tosiaan tuli jo vaikka varhaisessakin vaiheessa kaiken näköisiä, mutta mä huomasin, että mulla on tossa kolme, jotka mä oon ostanut aika sillä niin kuin varhain jo. Eli käytännössä Ysärillä tai sitten ihan 2000-luvun alussa. Ja näissä on osa ihan mielenkiintoisia pläjäyksiä. Ensimmäisenä olisi tämmöinen Capcom Generations. Ja tämä oli aika niin kuin runsaalla kädellä lapioitu, koska tässä oli 4 levyä peräti. Ja niissä on 13 peliä. Ja tämä ensimmäinen levy on nimeltään Wings of Destiny, ja tässä on 1942, 1943 ja 1943 Kai, joka on siis 1943 semmoinen jatkokehitys. Siinä sarjassa on ilmesty muitakin, 19XX ja 1944 Loopmaster vielä, että olisin ehkä ottanut sieltä, ja sitten 1941 Counter Attack, kun ne ollaan vielä tarkkoja, olisin ehkä ottanut jotain niistä mukaan, mutta joka tapauksessa kiva oli se, että Japanissa nämä myytiin niin kuin 4 eri levynä, ja sitten Eurooppaan tuli vain yksi julkaisu, missä oli 4. Joten vilkaistaan tästä ihan, en aio nyt käydä näitä 13 peliä läpi, mutta otetaan tästä levyltä nyt yksi peli ainakin. Joo, 1943 vuodelta 87. Ja mulla on itse asiassa tää kolikkopelien paki itselläni. Ja niin kuin jos verrataan just siihen 1942, mikä mun mielestä on, se on 84 vuodelta, niin se on superkaru. Niin siihen verrattuna mun mielestä tää on aika mukava. Koska tässä on jo niinku, ensinnäkin siinä on sellainen ärsyttävä rummutusmusiikki. Ja toisekseen niin grafiikka on silleen niinku superkarua. Tässä se on mun mielestä paikoitellen aika hienoa etenkin nyt niinku ikäisekseen. Mä en haluaisi asettaa, aina mä silti jo vahingossa otan sen. Mä oon tän levypaketin, tunnustan, että ostin tän lähinnä just näitten 1942 ja 1943 pelien takia. Ja varmaan joitakin tässäkin sarjassa pelattu aikaisemmin. Muistan ainakin Super Graphics-jaksossa pelattiin sitä Counter Attackia, mikä on siis SGX:n kallein peli ehdottomasti. Niin ostin tämän ja siis Mikkelistä, eli en ole ihan väärässä, niin Carlson tavaratalosta. Sillä ei vielä, että oli niinku markka-aika, että on tosiaan ollut hyvän aikaa ja omistuksessa. Ja ihan osittain senkin takia, että se oli niinku yllätys, että ei hitsi, että tällainen kokoelma on tullut PAL-alueella. Silloin ei ollut vielä niin kätevästi netti tossa, että katonpas YouTubesta tämmöisenkin asian. Vaan piti sitten ihan vaan itse havainnoida jotakin asioita. Löytyyhän se sitten vahvistuksena sieltä jostain myöhemmin, mutta mutta joo. Kuten olettaa saattaa, niin melkein 10 vuotta tätä konsolia vanhempi systeemi pyörii tällä ihan nätisti. Aseissa on tommonen aikaraja. Ne toimii vaan nyt, mulla on 2 sekuntia enää tätä three-waytä. Sitten mä tykkään tästä, että tällä aluksella on energia, eikä Noniin, tossa oli tommonen superhyökkäys. Tidit. Se oli siinä. Mutta ei jumituta nyt yhteen peliin, koska tässä on tosiaan paljon läpikäytävää, niin hypätään eteenpäin. Loikkasin suoraan tänne neloslevylle. Ja tässä on nyt sitten Commando, Mercs ja Gunsmoke. Erikoinen kirjoitusasu, mutta näin se on tosiaan NES-käännöksessä Gun.Smoke. Otetaan Commando. Dodi. Oliko tässä kokeilas, oliko analogitukea, kun se voisi tässä pelissä toimiakin ihan hyvin. On, jes.
Ja nyt jos kuulette tuon musiikin, niin tosiaan se tämä Rob Hubbardin maineikas biisi on siis sovitus tästä. Ai. Nyt oli amatöörimäinen virhe. Eli se Kuusnepan yksi kuuluisimpia pelejä tietenkin on se Commando, ja mehän pelattiin Jukan kanssa pelisohvalla niin sitä juurikin sitä Commando Arcadea, missä oli viritelty sitä peliä paljon, ja tää se Hubbardin Nepa-biisi oli niitä ensimmäisiä, jotka kun tämä CD-musiikki villitys alkoi silloin, niin muistan, että se oli niitä yksi tunnareista. Vaikea on tämäkin peli, kun mä muistan aina, että en mihinkään päässyt siinä. Tuolla on tommonen panttivanki, jos mä vapauttaan sen. En näköjään, koska mä kuolen. Voi. Ehkä... Jaha, täällä voi tähdätä. Tässä ei vaikka liikkua sitten näillä analogeilla. Täysin turha harjoitus tämä, kun en ole todellakaan tallentamassa mihinkään tuloksia, mutta joo, mutta ihan niin kuin originaalin tasoinen käännös tämäkin on. Vilastaa ihan äkkiä. Sen sijaan, että pelataan toinen peli tätä, niin muistaakseni tänne valikkoon pääsee aika nopeasti. Niin katsotaan se, vaikka sitä Gunsmokea, millainen se oli. Oi, tähän on siisti, voi vaihtaa suoraan tästä. Joo. No niin, on toimikos tässä. Tässäkin toimii analogi. Niin tässä oli, joo, tässä oli tää, että voi ampua sivuille ja eikä ainoastaan voi, vaan on myös tarpeen, koska muuten saa nostaa ikkunasta päähänsä. Ja tästäkin mulla oli tämmönen hämärä muistikuva, että tätä ei ollut kauhean helppo. Nyt mä nyt ampuun tonne noita. Täytyy olla aika lähellä, että se osuu, mutta se on mahdollista. Nyt pikkuhiljaa rupeaa tajuaan tästä jotain. Tää vähän vaatii silmittymistä tää. Tosiaan kakkoslevyllä tässä on Ghosts and Goblinsia erilaisina versioina. Siihen en nyt palaa, koska sitä on ollut niin monta kertaa. Ja niin kuin mä oon aina sanonutkin näissä, että se on se peli, jota mä en pääse karkuun, koska kaikille japanilaisille systeemeille on se. Ja sit se on mun mielestä ihan murhaavan vaikea ja mä en tajua sitä ja näin. Niin mä en nyt kiduta teitä enempää kuin viime viikolla jo, ei kun toissa viikolla joku jo tuskastui siitä, kun en osannut Castlevaniassa lyödä kynttilöitä, niin se on vaan sillä, kun en ole pelannut Castlevaniaa koskaan, niin silloin osaa huonommin tämmöisiä asioita. Vaikka kyseessä on ilmeisesti aivan perusmekaniikka. Ja sitten tuossa kolmoslevyllä tässä kokoelmassa on Pirate Ship Higemaru ja Exed Excess ja tämmöisiä, mikä ei ole kovinkaan monelle tuttu. Mutta muistaakseni se Higemaru ainakin oli ihan ok peli. Ja siellä oli jotain. Sitten oli... Otas nyt... Siinä oli... Vielä joku peli mainittakoon. Vulgus ja Sonson. Joo. Eli kumminkin oudompaa kamaa. Mutta vaihdetaan sitten levyä. Tää on tosiaan mun mielestä... Tässä on vaan 13 peliä 4 levyllä, mutta pidin tätä kumminkin ihan hyvänä niin kuin siihen aikaan, kun tää on kuitenkin niin CD-aikakauden systeemi. Niin ihan mukava paketti. Mutta sitten katsotaan
Midwayltä, mitä oli silloin tarjolla. No, Midwayn tarjoomus oli tämmöinen Arcade Party Pack. Tämä on vuodelta 1999, ja tässä on nyt sitten tämmöisiä peluja. Tubin, Klax, sitten tämä kuuluisa 720 astetta, Super Sprintti, Rampage ja Smash TV. No, Rampageähän meillä oli taannoin, ei mennä siihen. Voin ihailla tuolla oikeassa yläkulmassa olevaa Atari-logoa. Tämä onkin muuten jännä, että tämä on Midwayn julkaisema, mutta nämä on, olikohan niin, että tässä vaiheessa sitten osa näistä Atarin peleistä oli sitten kuitenkin Midwayllä. Tämä on kaiken kaikkiaan Atarin historia on niin hämärää, että mikä milloinkin peli, koska mä oon melko varma, että ainakin 720 oli Atarin peli silloin. Mutta katsotaan tästä kahta, nimittäin Klaxia ja sitten Smash TVtä. Aloitetaan tästä. Tosiaan 89 Atari Games tuolla lukee. Ja Klax on homman nimi. Mun muistaakseni tää alkaa aika helposti. Joten otetaan suoraan kutosesta. No niin. Ja tämähän on tämmönen palikkapeli, missä pitää pinota tuota noin niin kolme vierekkäin tai päällekkäin tai sivuttain. Nyt on, näitä videoita on niin paljon, että en muista, on saatettu jostain tämän käännöksestä keskustella. Nas toi tohon väliin, niin saadaan tommonen super. Siitä tulee kaksi. Ja ehkä on kertonut senkin jo, että tohon voidaan enintään neljä, joo. Ja ei pitänyt laittaa tohon, mutta no, näitä nyt sattuu. Niin tästä siis Atari Lynxin versio, kun siinä sai, niin kun Atari Lynxin pystyi kääntämään sille pystyyn, niin siis se oli niin hyvä, niin todella hyvä. Pelasin ihan älyttömästi sitä. Nyt meidän pitäisi jotenkin... No, ainakin en nyt aloittanut liian helposta, koska tää ei oo nyt sitä. Tohon nyt yksi alle ja sitten toi tohon tulee diagonal. Noniin. Joo. Mut tää tosiaan... Ehkä nyt vähän yliarvioinen taitoni, mutta muistan sen, että tää alkoi niinku ihan superhelppona. Niin se sitten Otetaan nyt tosta sitten jotain. Ei kun ei otetakaan. Voi sieltä putos. No toi oli aika hyvä nyt, vaikka vähän tahaton. Ei totta kai, rakensin tämän tarkoituksella. Mutta tykkään tästä. Tää on myös erittäin portattu peli, koska tää on helppo kääntää. Mutta harvat versiot on kovinkaan uskollisia. Nyt saadaan tää helppo diagonaali, kun... Noin. Jai. Se on aina tässä välissä nyt voidaan kertoa, että se on niin kuin jännittävää hommaa tämä työ, mikä näihin videoihin menee, mikä ei näy teille millään tavalla, että niin kuin tuntuu joskus, että jokaista videota kohti, joka ei ole ihan vaan semmoinen, että hei, nyt äkkiä jotain, niin joka sitten otetaan siinä vaiheessa, kun joku suunnitelma hirveästi epäonnistuu, niin tulee useita tunteja semmoista niin kuin sekalaista researchia ja muuta, ja tämäkin päivä, josta myös tämä tyhmä kesäaika siirtymä vei yhden tunnin, niin
voi voi, niin on mennyt siihen, että on selvitellyt yhtä keissiä, että olisiko se mahdollista tallentaa nyt, koska se ei ole ollut aikaisemmin mahdollista. Ja todennut, että ei se ole, pitää taas tilata laitteistoa ulkomailta ennen kuin se onnistuu. Mutta nämä on näitä life goalsseja. Mutta tämä oli Klax. Kiva peli. Ja nyt ei kestänyt liian kauan, kun aloitin riittävän korkealta tasolta. Katsotaan vielä se Smash TV, koska sitten tykkään myös aika tavalla. No tää on sitten ihan Williamsin Midwayn peli. Oikeestikin. Mites tää nyt sen toimii? Lähinnä kontrollien puolesta nyt jännittää, että... Että olisiko tässä kahden tikun... On, voi kyllä. Nyt toimii. Eli tää on tämmönen... Tää on tämmönen futuristinen TV-show, missä on tarkoitus vaan niin kuin selvitä näistä vastuksista ja sitten kerätä mahdollisimman paljon rahaa. Ja niin kuin voitte kuvitella, niin tää on aika helkkarin hauskaa kaksinpelinä, kun tää yksin käy nyt kauhean ikävää, koska tässä on niin sanotut Robotron-kontrollit, eli toisella ohjaimella mennään, päätetään, että mihin kävellään ja toisella, että mihin ammutaan. Ja se toimii. Tästähän oli Super Nintendolle myös versio. Ja siinä on se sama juttu, että siinä SNESin ohjaimessa on ne pädi toisella puolella ja sitten ne napit toisella puolella niin, että tämän sai toteutettua hyvin. Ja sen takia mä muistan, että kun sitä SNESiä veljen kanssa vuokrattiin, niin tää oli yksi peleistä, mitä otettiin todella usein. Koska oli hyvin hauskaa. Totta kai, niin kun, tää on järjettömän väkivaltainen, mutta se, että tässä invokoituu minusta se tämä pikkuukko väkivalta, että se on vähän eri asia kuin se, että jossakin niin kun aivan ultrarealistisessa pelissä vedetään haulikolla päähän, niin siihen verrattuna tää nyt on kuitenkin tämmöstä. Aika koomista, vaikka kyllähän tossa nyt niinku irtoraajoja lentää, ei sitäkään kiistäminen näistä tonne päin. Ai ja nyt saattaa olla kyllä, että käy huonosti. Mä sain sentään sen verran. Aha, tuoltakin joku ampuu. Sitten noit sirpaleita tulee. Äk. No niin. Le Fou. No ihan pikkus jatketaan. Ai jäi. Mutta tää pyörii kyllä niin hyvin, ja tää on tosi kiva, että tää tukee tätä DualShockia. Niin melkein tän takia on jo kannattanut ostaa tää. Vaikka noin muut pelit, mutta kun on Klax ja tämä, niin en ainakaan osannut muuta vaatiakaan. Että ne saa sitten ollakin, koska esimerkiksi Super Sprint on sellainen peli, mistä valitettavasti en oikein koskaan pitänyt erityisemmin. Jotkut tykkää, mutta minusta se vaatii se rattiohjaimen ollakseen hauska. Ja sittenkin, jos ajatellaan samaa genreä, niin toi Iron Man on parempi. Mutta tämä kyllä toimii, paitsi että se vaikeutuu aika lailla tässä. Mutta jos olisi kaksi pelaajaa, niin tämä olisi helkkari hyvä. Ja tosiaan Rampagekin ihan ok peli. Toi 720 toinen, mistä en oo tykännyt, Tubin en oo tykännyt, mutta nää kaksi peliä pelastaa tän mulle. Loikataan sinne viimeiselle levylle. No viimeisenä lapioinnin mestari Atari. No ehkä kyllä Segakin aika hyvä on, mutta kyllä on Atarikin. Atari Anniversary Edition Redux oli jo vuonna 1999 vai 2000, kun tää on tullut. Tässä on Ranska kannet, onkohan mä tuonut tämän Ranskasta joskus. Mutta tässä on kattaus näitä Atarin ihan ekoja pelejä, kuten muun muassa Pong. On hieman vaikea kuvitella, kuka haluaa pelata tätä pleikkarilla. Mutta ei siinä mitään. Sitten Space Duel, Super Breakout, tutun näköinen myös. Tempest, tää on aika kovanmoinen. Warlords oli tää, ne vähän niin kuin neljän pelaajan tavallaan Breakoutin tyyppinen. No sitten löytyy Gravitar. Centipede, missä on tämä matoräiskintä. Black Widow on vähän tämmönen Tempest-topio. Tääkin on värivektoripeli. Sitten Battle Zone, jossa ajetaan tankilla. Ja sitten noi asteroidit.
Mitä mä täältä poimisin? No varmaan Missile Commandin. Tämähän on pelimuseossakin ja tätä on tullut jonkun verran pelattua. Katsotaan sitä. No tässäkin on nyt oltu kauniita ja tehty tämmönen menu, mistä voi suoraan siirtyä eri peliin tosta noin, mutta otetaan yhden pelaajan peli. Joo, ja tässäkin voi analogitikulla ohjata. Ja ideana siis on se, että tuolta tulee noita ohjuksia. Ja sitten niitä pitäisi torjua, kuten nyt tässä en tee. Ja täällä on niinku eri baseit, mistä noita voi ampua noita ohjuksia. Niin kuin huomaatte, siinä on kolme eri, ja tässä on kolme eri nappia, mistä se ammutaan. Ja se on niinku, sanotaan näin, tämän pelin amatöörivirhe on se, että ampuu kaikki ohjukset eikä yhdestä pesästä ja sitten ai nyt menee yksi kaupunki. Se alkuperäinen peli on trackballilla pelattava. Ja siihen verrattunahan tämä nyt ei, niinku, mikään ei voi toimia yhtä hyvin, koska siis hyvin öljytty semmonen kunnollisilla osilla tehty trackball on niin hyvä peliohjain, että ei tosikaan. Mutta ihan ok tää nyt toimii. Kyllä tätä pystyy pelaamaan. Ja tämähän on sillä niinku kulttuurisesti mielenkiintoinen, että siis tämähän heijastelee just sitä kylmän sodan settiä, että niitä ohjushyökkäyksiä pelättiin kovasti ja tässä oli muistaakseni tämä ohjelmoija kertokin, että oli nähnyt sitten painajaisia ydinsodasta tätä peliä tehdessään, että se oli aika silleen, tuntui kovin realistiselta. Graafisestihan tämä ei ole ihmeellinen, niin kuin ei nämä rasteripelit siihen aikaan ole koskaan ollut, mutta on kyllä kova peli pelata. Nyt tulee loppu. Vai ei ehkä, jos noi ei osu kaikkiin kaupunkeihin. Ei ne osu, jää kaksi kaupunkia jäljelle. Eli niin kauan kun on yksikin pystyssä, niin sitten pääsee seuraavaan. Kannattaa keskittyä nyt, siellä on vimppakaupunki. No jos ei tule enää yhtään ohjusta, niin päästään tiukalle vetää. Nyt luulen, että aika pian meidän käy kyllä kalpaten. Koska ensin noi tykittää noin meidän, no niin ja sit tuolta tulee toi. Ja nyt tulee tää ehkä hienoin jutska sitten, kun no niin, mitäs nyt käy? Joo. Eikä tässä ei ole game over, vaan the end. Terminator 2 nähneet muistaakin tämän siitä ja monessa muussakin paikassa esiintynyt. Pasifistinen ajatus, että ei ole voittajia, on vain loppu. Katsotaan joku toinen tästä. No se joku olkoon nyt Tempest. Ja en olisi halunnut noin. No niin, joo. Ja tää on kans ihan sen takia, että tää on vähän niinku tämmönen yleissivistyspeli. Eli tässähän olisi kans semmonen rulla, mitä kieputellaan. Ja sillä tää sitten siirtyy tää zapperi täällä. Ja tää on vektoripeli ollut, eli näyttöön on piirretty vaan pisteet ja sitten se on itsestään piirtänyt sen liivan siihen väliin ja sehän mahdollisesti paljon nopeamman grafiikan ja myös paljon tarkemman kuin mitä rasteri siihen aikaan vielä. Ja sitten semmoinen huomionarvoinen seikka, että tuo Jeff Minter, pelialan legenda, niin hänhän tykkäsi tästä niin paljon tästä pelistä, että on tehnyt tätä uudestaan viimeiset 30 vuotta erinäisenä versiona vissiin. Tempest 4000 on nyt tulossa seuraavaksi. Ai ei, tuolta tulee tommonen. No niin, päästiin. Tää on aika niinku sillain nopea temponen, niinku nyt ehkä tästä käynyt ilmi. Nyt tuonne tulee noita piikkejä, niin niihin ei saa sit ajaa, kun tää kenttä loppuu tai käy kylmät. Ja pitää olla semmoisessa paikkaa, ettei osu tohon. Just näin. Ja semmoinen kuin TXK-han on se vissiin se uusin Tempest, mikä meilläkin arvosteltu oli Minterin haastattelukin, niin se on tätä. Ja sitten
Oli se myös se Space Giraffe, niin siinäkin oli hyvin samanlainen mekaniikka. Mutta tämä on aika raivokas ja tämä on ok tällä tikulla, mutta ei niin hyvä kuin sillä alkuperäisellä. Joo, tässä pikakatsaus nyt hei kolmeen tämmöiseen kokoelmaan. Mun mielestä nämä on kaikki ollut silleen ihan, kun ajatellaan nyt, että tästä on aika paljon aikaa. Että nämä on tosiaan jo melkein 20 vuotta sitten tullut. Että tämä ei ole mikään uusi juttu näiden vanhojen pelien kaupitteleminen uudestaan kautta lapiointi. Ihan hauskoja, itse ainakin viehätti, totta kai kun muutenkin emulaatiosta sillä lailla olette vanhojen koneiden kiinnostunut ja tutkinut, että miten se toimii. Ja ihan nättejä käännöksiä ja joitakin näistä vielä jaksaa pelatakin. Kaikkia ei, niin kuin joku Pong mun mielestä ihan täysin turha käännös, ei siinä ole mitään viehätystä nykyihmiselle. Paitsi se alkuperäinen Pong on muuten pahuksen vaikea, minkä voi kans käydä pelimuseossa toteamassa. Se ei ole mitenkään läpihuutojuttu, koska ne mailat on tosi pienet. Mutta niin muuten tässä on kivasti. Ja näitä nyt, jos jostain vielä osuu näin käteen, niin saattaa saada tosi halvallakin. Ja nythän on sitten kaiken maailman Midway Arcade Origins ja Capcom Arcade Cabinet löytyy Xbox Livestä jne. Että näitähän on sitten moneen kertaan tämän jälkeen myyty. Mutta joo, semmoista. Odottelen tässä jännityksellä, saanko yhden jutun tehtyä ensi viikoksi, mitä ajattelin. Mutta muitakin videoita on jotakin luvassa tässä. Myös muuta kuin pelataanpaa pitkästä aikaa, että pysykää niin sanotusti kanavalla. Katellaan. Moi moi!